Morjesta, morjesta ja tervetuloa taas tänne Jousiammuntakanavan pariin. Tänään mä haluaisin nopeasti esitellä teille tämmösen omasta mielestäni niin erittäin halvan ja todella hyvän jousiammuntataustan, joka soveltuu metsästysleikkureille. Elikkä kun tämmöiseen tavalliseen säkkitaustaan ei oikein ole kiva ja hyvä ampua tommosia leikkurikärkiä, kun ne tahtoo mennä lävite, ja jos ei ne mene lävite, niin sit ne on yleensä aika hankala saa sieltä vyllingin sisältä pois. Mutta tämä on semmonen, että tää toimii niiden kanssa mainiosti. Mä hain tän tuolta AA-metsästykseltä täältä Porin suunnalta, ja tää on erittäin halpa. Siis tää maksaa vaan 39,90 €. Ja tän fyysiset mitat on 30 cm halkasijaa ja sit 21 cm paksuutta. Ja tää pysäyttää todella hyvin metsästysnuolet ja leikkurikärjet. Totta kai tää soveltuu myöskin siihen, mihin se on varmaan alun perin tarkoitettukin, eli taulukärkien kanssa harjoitteluun. Joten siitäkään ei ole haittaa, mutta jos te olette silleen hyvinkin pitkällä jo tässä harrastuksessa ja harrastatte esimerkiksi aktiivisesti jo jousimetsästystä, niin tämmöisessä tilanteessa niin tämän kokoinen tausta käy teille ihan mainiosti, koska jos me ajatellaan sitä, niin tämä suomalainen jousiammuntakoe, jos niin kuin sorkkakorttia haluaa kauriille ja villisialle ja peuralle, niin tämä on aika lailla samaa kokoluokkaa sen kyseisen taulun kanssa, mihin siinäkin kokkeessa pitää sitten osua ihan tarkasti. Ja itsellä ei ainakaan ollut silleen niin kuin 20-30 ja 40 metriin mitään ongelmia niin kuin osua tähän taustaan. Toki en ole kyllä laittanut tähän edes mitään kohtaa, mihin silleen hyvin tähätäkään, mutta olen käynyt kumminkin vähän testailemassa, että millä tavalla tämä pysäyttää, ja yhtään kertaa en ole ohi onnistunut tästä ampumaan. Tämä on tosiaan siitäkin ihan kiva, että tämä on tämmöinen tosi näppärän kokoinen, tai ei paina juuri mitään. Niin tää on tosi mukava kulettaa esimerkiksi matkassa sinne metsästysreissulle, ja sit mä pystyn nakkaan tän vaan sinne pellon tai metän reunaan ja ampumaan muutama harjoituslaukauksen ennen sinne passiin menoa, niin mä voin aina olla sitten varma, että kaikki vehkeet on kunnossa ja ei tuu mitään ihmeellisiä ramppeja, tärinöitä ja tutinoita sitten siinä kun ammuskelee. Eli oho, niin kevyt, että meinaa ihan käsistä lähtee. Niin tää on omaan käyttöön ja makuun erinomainen. Ja tosiaan, ettei me pelkäksi höpöttelyksi, niin me on tätä käynyt testaamassakin tuossa. Ja tosiaan mä annan teille vähän speksejä tähän, että millä kalustolla tätä on oikein kurmoutettu. Niin PSC Ferocity vetopituus taisi olla 30 vai 31 tuumaa ja paunat 70 paunaa. Ja nuolen kärki on 125 greeninen G5 Montekki, joka on vasta terotettu. Ja nuoli on, oliko 350 vai 300, taisi olla 350 avaloni tai maksimali. Nuolen painoa en tarkkaan muista, mutta se varmaan on jossain 3 ja 4 cm reinin välillä ehkä. Ja etäisyydet on tosiaan niin videolla 20 ja 30 metriä, ja sitten totta kai testataan, että miten helposti nuoli irtoaa tästä taustasta leikkurikärän kanssa silleen, että ei tarvi pyöritellä sitä kärkeä irti. Katsellaan vähän sitäkin siinä videolla. Mutta testasin myöskin, koska jotkut teistä saattaa käyttää 75, 80, jopa 90 paunasia jousia, ja jotkut teistä voi niinku harjoitella vähän lähempääkin, niin mä testasin tätä myöskin 10 metristä ja ihan silleen mahdollisimman läheltä. Ihan vaan sen takia, että se ei vahingossakaan vaan sitten se nuoli mene tästä lävite. Ja totesin, että ainakin tämmöisellä setupilla, millä minä tätä kurmuutin, niin en saanut yhtään nuolta menemään tästä enempää kuin jonkun 10-15 senttiä lävite. Eli tämä pysäytysteho on erinomainen. Mutta ettei tästä nyt taas tule aivan järkyttävän pitkää videota, niin käydään vähän kahtelemassa tuolla ulkoilmassa, että millä tavalla tämä oikein sieltä 20-30 metristä ne nuolet pysäyttää. Thank you.
Otetaan sitten vielä yksi kolmesta kympistä, kun ei ole päässyt varmaan puoleen vuoteen harjoittelemaan, niin nyt pääsee vähän pitkää matkaa ampumaan. No niin, nyt nähtiin, että hyvinhän se nuoli pysähtyy metsästysleikkurinkin kanssa tähän näin. Tämä on tosiaan AA-metsästykseltä 39,90 €. Tätä myy myöskin muutama muu suomalainen verkkokauppa. Pikaisella googlettelulla löysin, että ainakin Ase ja Erä myy tätä taustaa. Ja tämähän tosiaan ei ole virallisesti niin kuin oma taustansa, vaan tämä on semmoinen vaihdettava keskiosa tämmöiseen isompaan jousitaustaan. Elikkä on mahdollista ostaa tätä samalta valmistajalta semmoisia isompia neliömäisiä jousiammuntataustoja, joihin tää sitten vaihdetaan vaan siihen keskelle. Niin kun, jos se alkaa murenemaan, niin voit napata vanhan pois ja tökätä uuden paikalle. Elikkä sinälläänkin tää on ihan kiva, että niin kun sen kuljetettavuuden lisäksi, niin jos te haluatte kotona sitten ampua vielä pidempään, vaikka jostain 100 metristä, niin te voitte vaan ostaa sitten sen isomman neliömäisen taustan, niin teillä on aina sitten niin kuin joko vaihtokeskiö siihen, tai sitten yksi ylimääräinen keskiö, minkä voitte aina auton peräkonttiin näkötä, kun lähdette sinne metälle. Brändiä en, tätä valmistajaa, niin en nyt muista ulkoa tätä nimeä, ja uskon, että niitä on aika monia, mutta sen te varmaan löydätte itsekin aika helposti googlettelemalla. Ja nyt, ettei ihan kauheasti enää höpötellä, niin tosiaan kiitoksia, kun olette katsonut videon tähän saakka. Ja perinteiseen tapaan, niin mehän nähdään seuraavalla videolla. Se on morjesta!